Kiekkomaita hyökkääjä Miro Mäkinen, kotiavaus takana siitä 5-4 tappio sun miettien pelistä. No ihan ok lähtö oli peli, että saatiin hyvä mylly sinne toiseen päin, saatiin avausmalli tehtyä, mutta sitten kaveri tuli tasoihin ja sit se olikin vähän semmoista hurlum, hei, toinen tekee, sitten toinen teki taas perään ja loppu oli aika harmillinen. Sulle tänään tehot 1+1 ja kausi käynnistynyt tehollisestikin tosi hyvin, sulta henkilökohtaisesti pistä vähän tätä sarjan avausta sun osalta yhteen. No joo, nyt on tullut muutama maali tehty, että on kulkenut oma peli ihan ok, että tuonne hyökkäyspäähän, mutta on kyllä paljon petrattavaa tuonne puolustuspäähän, että ei saisi noin paljon mennä kyllä omiin. No joukkueelle sitten kahdesta ekasta ottelusta 3 pistettä, mistä vähän näitä ekaa peliä yhteen, minkälaisia hyviä asioita sieltä pelistä löytyy? No kyllä sieltä on löytynyt hyviäkin asioita, että eilen oli hyvä peli. Saatiin pidetty se johtoasema hyvin, mutta tänään sitten kävi toisin, että ei saatu pidettyä sitä johtoasemaa ja hävittiin peli, mutta nämä kausi on ollut, saadaan hyvä oppi meille. No ensi viikolla sitten 2 tiukkaa ottelua keskiviikkona viime kevään finaalistien kohtaaminen. Minkälaisin miettein sä katsot tuota tulevaa viikkoa? No ihan kiva, tosi kiva päästä taas pelaamaan, että siellä on taas kovat jengit vastassa, että ei auta muuta kuin voittaa kaikki pelit. Kiitos. Kiitos.